Moi olen Rashid. Olen opiskelija asetussa. Into on minun työharjoittelupaikka, ensimmäinen työharjoittelupaikka. Ja minä olen ollut täällä melkein noin 3 kuukautta nyt. Ja Suomessa minä olen asunut vähän yli vuoden ajan. Minun koulu melkein loppu. Joo. Se kestoi melkein taas vuoden ajan. Ja tänään minä haluan puhua vähän, mitä eri asia oli minulle olla Suomessa ja työharjoittelupaikassa. Ja mitä oli uusi kulttuurista ja minun oma kokemuksesta. Minä olin minun kotimaassa Turkissa töissä opettajaksi koulussa. Mutta nyt Suomessa minä halusin vaihtaa, mitä minä teen. Siksi minä olen täällä toimistossa Innossa. Ja minä opin uutta asiat paljon. Ei ole vain kieli, mutta mä haluan tehdä jotain yrittäjäksi. Minä haluan olla yrittäjä, koska Suomessa minulla on nyt uusi sivu. Puhutaan vähän minun työharjoittelun kokemuksesta. Kun minä olin täällä Suomessa työharjoittelupaikassa, mä näin, että ihmiset ovat onnellinen ja näyttää iloiselta. Ja hymyily on tosi tärkeä Suomessa ja työharjoittelupaikassa. Kun sinä olet ulkomaalainen, esimerkiksi sinä voit tehdä virheen, ei vain kielessä, mutta töissä mahdollista. Mutta se ei haittaa, koska melkein kaikki suomalaiset tykkäävät opettamisesta ja auttamisesta sinua, koska siellä on aina kunnioitus toiselle ihmiselle ja siellä on aina kahvi myös ja kaikille. Ihmiset ovat mukava toiselle, mutta vielä oma tila on tärkeä. Minä voin sanoa, että minun kotimaassa töissä ihmiset voi olla lähellä toiselle, joskus liian lähellä. Mutta vielä he käyttävät sanat toiselle Mr. ja Mrs. ja mitä muuta. Mutta Suomessa sinä et käytä paljon. Se on mitä minä tykkäsin, koska kaikki on heidän nimen kanssa. Lisäksi oikea aika on tosi tärkeä Suomessa, esimerkiksi työpaikassa myös. Jos siellä ei ole joku hätä, sinun täytyy olla oikeassa ajassa. Mutta Turkissa joskus se ei ole aina mahdollista, koska siellä on liian paljon ihmiset ja siellä on joskus liian paljon liikennettä. Siksi sinä voit olla myöhässä joskus. Mutta Suomessa ei ole niin sama, koska ei ole niin paljon ihmiset tai liikennettä. Saapumisen töihin jälkeen aika on vielä tärkeä, koska työ kestää melkein tavallisesti 8 tuntia, mutta jos sinä teet ekstra työtä tai ekstra tuntia, sinä saat lisää rahaa Suomessa. Se on hyvä juttu minulle. Erilainen asia on
En tiedä, minkälainen työ sinulla on Turkissa, mutta monta työssä sinun loma viikossa voi olla vain yksi päivä. Mutta mitä minä näen Suomessa on, se on tavallisesti 2 päivää viikossa. Ja kun puhutaan pöydästä, pöytätyötä, Suomessa monta paikassa, työpaikassa, esimerkiksi toimistossa tai koulussa tai ehkä sairaalassa, siellä on sähköpöytä, mitä sinä voit järjestää ylös ja alas, niin kuin hissi. Se on tosi hyvä juttu. Tärkeä asia on kahvi Suomessa. Sinä et juo kahvi vain kotona, mutta myös töissä. Ja suomalaiset tykkäävät heidän kahvi paljon. Ja nyt minäkin myös juon paljon kahvi. Paljon, paljon. Mutta ei ole paljon niin kuin minun vaimo, koska hän on suomalainen. Kepis. Lopuksi, jos sinä olet ulkomaalainen ja jos sinä yrität oppia suomen kieltä, suomalaiset tykkäävät paljon, kun he näkevät sinä kokeilet sinun paras ja sinä yrität kovasti. Jos sinä puhut englantia, sinä olet onnekas minusta, koska 99 suomalaiset Suomessa, minä voin sanoa oikein, voi puhua tosi hyvin englantia, mutta se ei tarkoita, että sinun täytyy puhua aina englantia, jos sinä haluat oppia ja puhua suomea. Vanhemmin on parempi, jos sinä puhut vanhemmin englannin kieltä ja yrittää lisää suomea. Se menee hyvin sinulle ja sitten sinä voit tehdä paremmin. Joo, minä olen täällä vähän yli vuoden ajan ja sitten minä kokeilen minun oma paras. Ja jos sinä ymmärrät, mitä minä kokeilen sanoa, se on hyvä. Ja kiitos kuuntelemisesta.